Mä aloitin pelaa EPK:ssa 6-vuotiaana ja pelasin sinne noin 11-vuotiaaksi asti. Ja päädyin sinne ihan, että se oli omaa kotia lähellä ja isoveli pelasi siellä kanssa, niin siksi päädyin sinne. Sillä on ollut iso merkitys mun uralle, että mä aloitin EPK:ssa, että mä koin, että se oli semmonen turvallinen ja kannustava ympäristö aloittaa pelaamaan, niin se on ollut mulle kyllä tärkeää. Mä muistan, että kaikki karuselliturnaukset oli tosi kivoja, mutta ehkä ekana tulee mieleen, me oltiin pelaa Ålandia Cupia Ahvenanmaalla yksi kesä. Et se on ehkä semmonen lämpimmin muisto, että siellä oli tosi hauskaa. Et valitettavasti hävittiin pronssiottelu, mutta muuten oli kyllä tosi kiva turnaus. Mä uskon, että varsinkin nuorempana, niin ne on sellaiset, niin kuin mitkä jää päällimmäisenä mieleen, että sä oot tiiviisti sen joukkojen kanssa yhdessä niin kuin pidemmän aikaa ja saat olla sun kavereiden kanssa ja pelaa futista, että sulla on hauskaa siellä, niin kyllä ne on niin kuin sellaisia kokemuksia, niin kuin, mitkä sä muistat sitä aina. Seuroilla on iso merkitys siinä, että ne saa sellaisen turvallisen ympäristön luotua pelaajalle ja luo sellaiset asetelmat tulevaisuudelle, että on helppo kehittyä ja ottaa niitä seuraavia askeleita eteenpäin. EPK on ollut tosi hyvä seura olla, että mä vietin siellä aika monta vuotta, mutta erityisesti mä haluaisin lähettää kiitokset meidän valmentaja Heikki Valmulle, että se osasi tosi hyvin käsitellä meitä pikkutyttöjä ja loi sellaisen positiivisen ympäristön ja mulla oli ainakin aina tosi hauskaa treeneissä ja peleissä.